onko sattunut tuhoja, ei ole naapurin puolelle sattunut tuhoja, tuolta on vähän puuoksat taipunut ja näin edespäin, mutta ja tää on itse asiassa puu, mikä ilmestyi vaan mulle tuohon, tai meille, että en mä edes tiennyt, että tämmönen tässä oli, mutta nyt tiedän, koska tuskin se taivaalta tippui tohon. Ja se on näin pitkä, että tuolla on jossain se juurakkonen, niin noin paljon se oli sitten saanut vanhasta lahosta vajasta lovettua pois, mutta kyllä vanha vaja vaan pysyi siinä edelleen kunnossa ja siis se on ihan noin kärkioksat tuolta saanut ton pienen loven tohon aikaiseksi. Mutta joo, semmonen homma, että tästä saa kyllä puuta pitkäksi aikaa. Tiedän sen, että tossa kohtaa kun leikkaillaan, niin